Se on meinannut ruveta muuttuun takaisin malmiksi. Ja oho! Savarasta meinas pää lähtee. Tommosella koukulla saa hyvin tähän nakuteltua. Mä oon sitä jo kohta puolet naputellut. On sitten nirvasteessa, mutta tämä on sen verran paksu. Tämä on siis se starttimoottorin kuori, missä on magneetit. Tuossa on alalevy. Tuolla ylälevy. Ja tuossa tuo. Ja 2 ruuvia. Tämä on hyvin yksinkertainen tämä starttimoottori, ja tämä teki semmoista, että se niin kuin pyssäs välillä oli sekunnin hiljaa jatko. Ja välillä se oli ihan mykkä. Sitten se toimi ja ei toiminut. Tämä oli semmoinen. Niin täältä nyt ihan selkeä vika. Tää oli aika paljon röhönää sisällä. Ja tämä hiilien levy, niin kuin näkyy, niin nuo johdot on painanut sen tollain vinoon. Ja siellä oli vähän paskaakin sielläkin välissä. Niin vika on siellä. Tää putsataan nyt. Rasvataan. Ja takaisin. Täällä on niin kuin näkyy, niin sontaa aika hyvin täällä sisällä. Ja sitä oli vähän joka puolella. Mä nakuttelen sen nyt ton irtoruosteen pois siitä, ja mulla olisi tuo kyllä happoakin, mutta me ei nyt tätä ruveta hapottaan. Tää putsataan nyt ja vähän lämmitetään, että se on kuiva. Ja sitten vedetään siihen väri päälle. Tämä menee kyllä vielä. Tämä näyttää pahalta, mutta niin kuin näytin, että paksu on, niin se ei vaikka se on kamalan näköinen, niin purkakaa hyvät ihmiset ja putsakkaa, kattokaa mikä sitä vaivaa. Tää on erittäin yksinkertainen laittaa sitten takaisin sinne. Paitsi nämä hiilet, ne on vähän semmoiset, mutta kyllä ne sinne saa. Kun tää pitää tästä irrottaa ja tämä. Ja vetää noin piuhat tuolta, että saa ensin noin hiilet paikalleen tänne, kun tää on nipussa, ja sitten vasta toi kansi. Toi kaivetaan vielä tuosta auki toi tiiviste ja laitetaan siihen uusi sikamassa tai joku massa, niin sit sen saa pitää. Se on nyt mennyt vähän vinksin ponksin sinne, se ei ole ihan niin kuin sen pitäisi. Mutta kumminkin, tää saadaan kuntoon. Katsotaan kohta, kun se on siinä vaiheessa, että ruvetaan niputtaa sitä, niin meillä on tässä autoprojekti. Tää pikkutalli on ihan piukassa. Citroën. Sieltä on etutolppa pois, niin tässä on, että minkä takia. Oli ihan pikkusen korkannut yläpää lautanen, niin tullut iskarin pää läpi. Vähän piti erikoista ääntä ja oli vähän nenällään, ja tää on se, missä on ilma-alusta ja xenonit ja kaikki, niin sehän herjaa sitten tästä alustaa, kun se on tollain kulmallaan ja korkeudet on väärin. Mutta se siitä tulee nyt kans sitten. Joo. Katsotaan, mitenkä tää tästä etenee. Lämmitellään vähän, niin tää on tärkeä ennen kuin maalaatte tämmösen, mikä on tällainen mennyt, kun me ei ruveta tätä niin nyt kaivaan täältä kaikkea pois. Kuivaillaan se täällä. Tää vaihtaa ihan oikeesti, mä en tiedä näkyykö se, siis väriä vaihtaa. Ja sanat keskeen mielestä. Niin tää vaihtaa ihan väriä. Mutta se tällainen lämmittelee. Kuumailma puoleltakin käy, mutta tää on vähän edelleen kosti nopeampi. Täällä on sellainen tumma, kun se on se kosteus. Tässä sen näkee, kun se vaihtaa väriä. Ja osa kohdista laittaa lauennut sinne kuivakkaa se huolella. Ennen kuin rupeat tästä maalaa. Ei tällä nyt hapoteta. Tää hapolla, kun se happoo, niin huomenna saman näköinen. Me tehdään nyt näin ja irtoruosteet pois ja maalitaan. Pistetään vähän tänne silikoonia, niin toi tiiviste, kun meillä ei ole semmoista. Tänne vähän näin ja levitellään se sinne. Tämä tiiviste on ottanut vähän itteensä, niin pistetään
ihan tämmöistä moottorisilikonia. Tää pysyy joustavana. Eihän näe mitään, kun tulee varjo. Putsasin vaan ton uran tuolta, kun siellä oli vähän röhnää, että tää nyt jotenkin tiivistyisi. Tää on nyt tällainen tehtävä. Jos haluaa, niin voi putsata ja hinkata ja kihnuttaa ihan niin paljon kuin kukin haluaa. Minä en halunnut tän enempää. Tämä toimii kyllä tälläkin systeemillä. Putsasin tostakin isommat ruosteet pois. On tommosia jotain pykämiäkin, ne on ollut varmaan jossain jotenkin joskus. Tää on ihan halkeillut. Ja tähän päälle vielä. Ja sitten kasataan tää ja tämähän menee sitten niin, että tuolla on yksi simmilevy. Tulee seekerin sokkaa vasten. Noin. Tuolla on tiiviste, pistetään sinnekin. Ja sitten voi vaikka vaseliinia käyttää myös näissä, kun näitä kasaa, niin pistää joka väliin vaseliinin. Se estää myös sen veden pääsyn sinne. Ja täällä on sitten lovet merkattu, kuinka tää tänne tulee. Ja tämähän, niin kuin tiedätte, niin tämähän kiskoo, vetelee ja työntää. Täällä on jossain merkki sitten. Sen saa oikeaan asentoon, että saa ruuvit kiinni. Sillähän ei ole mitään muuta merkitystä. Mistähän täältä ne merkit nyt sitten löytyy? Jostain. Siellä voi olla myös sellaiset lovet ihan. En niin tarkkaan katsonut. Tossa on se lovi. Eli tuolla on lovi tuolla levyssä ja noin. Se menee sinne. Ja sitten kun on tässä vaiheessa, niin tässä vaiheessa sitten viritellään tämä tänne. Nämä hiilet. Ja sitten tämä kansi tähän. Tää on vähän hankala laitettava. Niillä on varmaan tähän jokut hienot työkalut, miten tämän saa kasattua. Niin. Eli jouset hiilet tonne paikalleen puristetaan ja sitten tähän ja tää kansi tästä. Tempastaan noista johdoista. Ja varmistetaan, että noin hiilet pysyy tuolla. Ja sen jälkeen mä kaivan täältä vähän aukista ja pistän tonne liiman väliin. Myös, että sieltä ei mene vesipesään enää. Mutta mä luulen, että tällä tämä nyt taas toimii jonkun aikaa. Säästimme pitkän pennin. Nämä moottorit on aika kalliita. Toki tarvikkeena saa tuolta kaukaa näitä. Ja netistä voi etsiä. Katsotaan kuinka se lähtee pyöriin. "15 minutes later." Tää on tänne nyt taiteiltu paikalla. Tähän kanteen. Nyt se on siellä niin kuin pohjassa. Aikaisemminhan se ei ollut siellä. Oli toi yksi kohta vähän tommonen. Niin sit tämä pistetään tänne. Anteeksi, pieni hetki. Tuolta vähän vaseliinia siihen. Tässä tietysti auttaa, jos on apukäsiä, mutta näin. Se on siellä. Nyt pitäisi pelittää. Ja toi hiililevy on toi paketti niin kuin kutakuinkin paikalla ja tuo on toi tiivisteliima tuo tiivisteessä mun käsissä ja tää on saatana joka paikassa. Sitten onko tässä merkkejä? On, tuolla on viiva. Ja tuolla on merkki. Ja tämän kanssa nyt sitten, tiedättekö, kyllä te tiedätte, ettei se lähde tuolta sitten irti, niin pitää tätä pakettia nipussa. Tää ei ole aina ihan helppoa. Sitten etsitään se merkki ja tossa. Noin. Ja katsotaan, että pultireijät on. Sieltä näkyy läpitte valo. Katsokaa. Niin, ne pultin kiinnitysreijät on nyt kohdakkain. Ja nyt sitten katsotaan, että täällä on rasvaa. Mä pistin jo. Tämä tänne ja tossa oli se lovi. Tuo on toinen patti ton merkin kohdalla.
Tää oli vähän kärjestään kirje. Mä en enää muista missä se on tossa. Noin. Pistetään tonne vielä vaseliini, se tiiviste on ihan ok. Niin koitetaan tää saada tänne nyt tiiviiksi. Ja sit läntätään tää tonne paikalle ja käydään kokeilemaan. On tää nyt vähän siistimpi kuin lähteessä. Mä putsaan vielä noin pultit, nekin on vähän ton näköiset. Ja siellä on tommoset O-renkaat, niin vaseliini on hyvä. Tungetaan sitä joka paikkaan. Löydettiin vielä yksi juttu, mikä pitää näyttää. Kun tämähän moottorihan teki semmoista, että se niin kuin aina hetken pyöri ja pysähtyi ja hetken päästä taas se lähti toimimaan. Siinä oli sellainen pieni viive ja se oli aika tasainenkin vielä se, että se oli niin kuin joku aikakytkin. Niin täällä on tämmönen lämpöön reagoiva kärki, näin suomeksi. Tälle on joku oikea nimikin, en muista. Pistän vaikka sen siihen kuvaukseen, kun en nyt muista ulkoa. Tähän törmää aika harvoin, mutta näissä jammuissa ainakin tätä on käytetty täällä. Ja tämänkin osan saa erikseen tänne. Eli mä lämmitän sitä, niin näette mitä tapahtuu. Niin tää on nyt sillä lailla vikaantunut, että tää katkoo nyt ihan koko aika. Noin se kärki aukeaa ja nyt se menee kiinni. Ja tää on sen verran mennyt huonoksi, että toi kontakti on huono. Ja tohon ei saa tarpeeksi tämä todennäköisesti jotain piimetallia niin kuin lämpömittarissa, niin se ei vaan purista tarpeeksi, ei pysy toi kärki kiinni. Tää lähtee heti aukeen. Et se hetken ihan surahtaa ja heti auki ja kiinni. Eli tällä niin kuin estetään sitä, että kun sä trimmaat sen ääreensä sen vehkeen, tai jos siellä on liikaa vastusta, niin tää katkaisee sen virran sieltä, kun tämä lämpiää. Virta lämmittää tuon. Virta kulkee tähän levyyn ja toi, mihinkä hiili tulee kiinni, se on eristetty. Yksinkertainen vehje, mutta tässä se toimii, mutta sitten kun sitä vähän rasittaa, niin se rupeaa kikkailemaan. Tämmönen huomio vielä näistä moottoreista, että niissä on tämmönen. Voin laittaa linkin räjäytyskuvasta, niin mistä löytyy osanumerot ja kaikki. Sellainen. Ja tämä korjataan niin nyt. Tuosta vedetään lanka tuohon. Tosta tonne. Niin tämä ohitetaan tavallaan siinä kokonaan. Me ei ruveta tähän nyt mitään korjailemaan, mitään sulakkeita. Tämä on niin kuin sulakkeen nimellä kaiketi osissakin. Tai joku semmonen. Mutta näin. Mennään ulos. Lämmityshommissa. Tämä on se yksi niistä katkenneista pulteista. Näytän kohta lisää. Ne on porattu jo. Ruvetaan sitä sieltä kiskoon pois. Ei ole pitkälti. Tässä on toinen. Tämä rikiputken bracketin välinen kumi. Tää on ihan murtunutkin jo. Siis tämä tulee niinku tänne. Niin pultti poikki tosta kylmästi vaan. Hiiteen ja uutta tilalle. Laitamme siihen ehjän käytetyn. Mutta trimmiasiaan. Eli se luiston rajoitin kytkin, mikä on siellä moottorin sisällä, tekee sitä, että se menee sillain se trimmi. Silloin tiedätte, että mikä on siellä. Niin kuin minä sanoin, minä juotin sinne paksu hyppylangan sinne napojen väliin, niin ei katko enää. Eli se on mennyt siitä se niin sanottu rajoitin sulake, miksikä sitä nyt suomen kielellä sitten sanotaan, niin se oli siitä nyt mennyt semmoiseksi, että se ei vaan enää toiminut. Sekunnin 2 ja sitten aina poikki virta. Nyt toimii. Jenkkien vehkeissähän ei tommosia edes ottaa näissä jammuissa. Mä en muista, onko mä törmännyt missään muualla, mutta joo, semmonen. Ja tämähän nyt murenee tää pultti vaan täällä. Nää on välillä semmosia kansetta näkemiä. Minä jään tappeleen nyt tämän kanssa ja laitetaan tähän ehjä ja
Ja sit siellä, olikohan jossain joku mainitti jostain merkkivedestä siinä videolla. Oliko siellä TikTokissa vai TikTokissa, niin sehän ei ollut nyt meillä tuossa se merkkivesi, vaan se oli tuolla. Niin se ei näkynyt siellä kuvissa ollenkaan varmaan. Kyllä siellä vesi ihan kiertää. Äläkää huoliko. Vaikka mä vähän hölmö oonkin, mutta en mä nyt niin hölmö ole. Vaikka ei toi merkkivesi ei kyllä valitettavasti aina kerro ihan totuutta. Se on varsinkin pienissä koneissa, niin se voi olla ihan ummessa tai mitä vaan. Merkkivesihän tulee semmosesta paikkaa, että se on niin kuin TikTokissa tulopuolella, eli nousupuolella tavallaan toi. Ei siellä poistopuolella, että se ei kerro sitä, että kiertääkö siellä koko koneessa vesi. Mutta tämmönen trimmin korjausvideo. Huoltakaa ne trimminne, jos ne moottorinne, kyllä niitä voi ehjätä ja siellä mä pistän niitä räjäytyskuvia, niin voitte tutkia. Niihin saa jopa osiakin. Ihmisen tekemiä vehkeitä. Hei hei!